Hyvää päivää. Minä olen Driver Jojo. Tämä on mun eka video YouTubella. Tänään olisi sitten tarkoitus tehdä tällainen esittely ja koeajovideo Lada Samara Nightista. Tämä on tällainen hieno kaksiovinen Lada Samara, joka oli tarkoitettu Saksan markkinoita varten pääosin. Musta auto, kaksi tällaista punaista linjaa, tässä lukee Night. Tämä on LS-varustetaso. Hieno tällainen spoileri, on takalasin lämmitin ja pyyhkiä. 5 Speed, 5-vaihteinen, 1,5 litrainen ruisku koneella. I-kirjaan kertoo siitä meille. Tällainen ihan ok-kokoinen kontti löytyy, hattuhylly. Tosiaan tämä kynnys tässä voisi olla ehkä vähän alhaisempikin, mutta se voi ehkä antaa anteeksi lukuun ottaen tämän auton hinnan ja sen kuinka vanha tää on ja niin edelleen. Joo. Katsotaan mitä täällä on konepeli alla. Täällä on muuten aika harvinainen varuste, ei ihan jokaisessa Samarassa tällaista ole. Niin ajovalojen pyyhkijät ja pissapojat löytyy täältä. Se on muuten toinen nokka. Customi tällainen orkkis, mikä tää oli, Feba vai joku tollanen. Näitä löytyy 1,5 litrainen 8-venttiilinen 4-sylinterinen moottori, joka tuottaa muistaakseni jotain vähän alle 80 hevosvoimaa. Joo. Nyt mä ehkä kerron vähän näistä Lada Samaroista, niin tämä oli ensimmäinen neuvostoliittolainen etuvetoinen sarjavalmisteinen auto. Näitä oli kehitetty muuten yhteistyössä Porschen kanssa, siksi näillä on Venäjällä nimitys köyhien Porsche. Porsche auttoi niitä säätämään joustusta ja moottoria ja niin edelleen. Tämä ulkonäkö on täysin venäläinen. Ja ainakin minun mielestä ne onnistui ulkonäön kanssa. Näitä autoja kasattiin Neuvostoliitossa, myöhemmin Venäjällä, Uruguayssa, Saksassa, Ukrainassa ja Suomessa. Suomessa Uudenmaan autotehtaalla kasattiin Lada Samara Baltickeja. Harmillista kyllä, minulla ei nyt ole mahdollisuutta ajaa sellaista, mutta jos sitten tulevaisuudessa tulee, niin totta ihmeessä minä ajan sen. Joo, valmistettiin niitä vuodesta 1984 vuoteen 2013. Korimalleja oli 3-4 ovisia hatchbackkejä. Tämä on 3-ovinen, 1, 2 ja sitten kontti. 3 ovea. Ja sitten on 4-ovinen sedan. Oli sellainen Lada Vis-malli. Se on niinku sellainen pakettiauto. Hyötyajoneuvo paska. Minäpäs näytän teille. Tässä se on tällainen lava-auto. Niin ja sitten oli sellainen Lada Samara Fun Landaulet Cabrio. Tässä on tällainen Landau tai Landaulet. Joo, no lähdettäisikö sitten vähän ajelemaan. Tässä on muuten tällaiset nätit vanteet, muistuttaa mulle vähän sen BBS RS-vanteita, mutta ei varmasti ole sellaisia. Jahas, täällä sisällä on tällainen, nyt vähän näkyy huonosti kun ollaan varjossa, niin laitetaanpas nyt tämä käsijarru pois, niin alkaa vähän valumaan tää auto. Isketään moottori päälle. Kuunnellaan näitä ihania Lada Samaran ääniä. Don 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 don. Tässä on kerrosluukkujen rajoitin ja ruisku. Raasutin moottorilla tämä ei olisi onnistunut. Täällä olisi muuten ollut lisävarusteena mahdollista tilata tuollaiset Recaron penkit, mutta tässä on ihan tavalliset vammaiset ikävät Lada Samaran penkit, jotka kitisee ja menee paskaksi, niissä selkäkin hajoaa. Noniin. Mennään vähän aurinkoon, niin pystyn näyttämään tätä sisustusta, tätä ihanaa Lada Samaran sisustusta. En tiedä, kyllä ei varmaan ole niin kuin materiaaleita hirveän ihana, kaikkea tällaista ikävää, vanhaa, nitisevää, natisevaa, neuvostoliittolaista ripulimuovia. Mutta näyttää ainakin omasta mielestä tää näyttää kivalta. Täällä oli paljon erilaisia värejä. Olisi ollut esimerkiksi saatavilla sininen, punainen, harmaa, musta, niin kuin tämä on tumman harmaa.
minun tietääkseni. No siis tämä nimi on siellä. Tumman harmaa. Tämähän liikkuu 1.5 koneella. Kun joskus oli kokemusta 1.1 Samarasta, niin se on kyllä todella hidas. Mennään nyt yhdelle parkkipaikalla, niin siellä voidaan vähän tutkia tätä sisustoa paremmin. No niin. Laitteet muuten naksahtaa todella netisti ja mukavasti. Onkin tällainen idän ihme ja neuvostoauto. Joo, heti huomaa, että tässä on vähän saksalaista auttanut insinöörit. Ja ehkä paras keppi tässä, mutta ihan hyvä, varsinkin neuvostoautoksi. No niin, paikallinen Golden Gate. Mä vähän paskasti parkkeerasin. Enäpä ne uusiksi. No niin. Joo. Kaunata. No niin, nyt voidaan vähän tutkia paremmin tätä sisustusta. Katsotaan tätä rattia. Muistuttaako jotain? Pieni hetki. No niin. Ja. No joo. Noniin. Mitä minä tarkoitinkin? Tässä se nyt on. Voi. Tää onkin kaikki saakelin vaikeeta. No niin, kattokaa. Joo. Kattokaa, tässä on tällainen tuppi. Tässä olisi voinut olla check engine. Tässä on radio. Olisiko alpinen radio? Tupakan sytytystökis. Kaikki. Tällainen. Niin, tässä on nopeusmittari, ekonomimittari, jotain tuollaista paskaa. Sitä voi ehkä käyttää niinku kerroslukumittarin sijasta, mutta sitä ei täällä ole. Se on sangen harmillista, ankeaa ja kankeaa elämää. Sitä varsinkin, jos sulla on kaasutin moottori, jos sitä vähänkin huudattaa eli kierroksilla, niin se voi mennä paskaksi. Se on tällaiset aika jännät kauhukahvat. Ne on niinku, tästä näkyy aika huonosti, kun on varjossa, mutta ne on niinku aika pitkiä, tällaisia massiivisia. Siis alkaa tässä, loppuu tässä, suurin piirtein. Otaanpa kattoa ikkuna. Joo, no, jatkettaisiinko ajoja? Tankaa vaihde silmä. Hetken, joo. Tää. Joo, no joo. Ajan ehkä vähän idiootti. Mutta onneksi minä ajan vain peleissä. No niin. Joo, keltaiset taustavalot on tässä. Todella kauheat jarrut, niinku aivan hirvittävän tehottomat. Tässä on muuten ABS-jarrut, unohdin sanoa, mutta musta oikeasti tuntuu, että ne on ihan turhat. Tässä on niin paskat jarrut, että sä et niinku edes jäällä pysty niitä lukitsemaan. Se on ihan hyödytön toi ABS. Mä katsoin, katsoa tuota X1 Bemarin pyllyä. Mennäänpä tänne. No niin. Järjestetäänkö sitten kilpaa ja tämän Fiat Pandan kanssa? Saas nähdä kuka voittaa. Joo. Ratti kyllä palauttaa ihan netistä. Aha. Idiootti. Typerapina. Saakeli. Tekee meille kysyä tuollaiselta sunnuntai-kuskeelta, että mistä ostit ajokortin? Ei niinku missä ajoit, vaan mistä ostit. Saakeli, idiootti. Voi hittolainen. Mitä niinku oikeesti Fiat Panda tekee täällä
San Franciscossa. En tiedä. No niin, mennään päin punaisia. Ihan saakellisen. Minun ihanaa Lada Samaraa naarmutettiin. Tää ei tää nyt minulla ole, mutta joo. No niin. Oho. Mikä mukava yllätys. Tässä on kyllä aika kevyt ratti. Tuntuu ihan aika hyvin, että tässä on ohjausteostin. Voisi olla ehkä vähän raskaampi ratti. Tuon parkkipaikkanopeudella ihan ok, mutta niin kuin suuremmilla niin oikeasti voisi olla vähän raskaampi puolesta. Se on niin kuin turvattoman kevyt, mutta se on aika kevyt. Turhan kevyt. Joo. Tosiaan kyllä tää liikkuu niinku suhteessa, jos niinku vertaa tätä 1/1 Samaraan, niin kyllä tää liikkuu. Tässä on yllättävän hyvä ohjattavuus. Tää ei hirveästi niinku kallistele, mutta ei niinku liikaa. Tää on aika mukava itse asiassa tuntuu. Joo, se suurin juttu on niinku suurin ikävin asia tässä auton ohjattavuudessa ja ajo-ominaisuuksissa ja muussa niin on tää liian kevyt ratti. Muuten tämä on hyvä. En sanoisi, että tämä on täydellinen, mutta tämä on hyvä. Ja täällä voisi ottaa kuvia. Hienoa green screen. Hetken. Oh. Okei. Voisin jossain ottaa tuon kuvan videon kuvausta varten. Tai ei kuvausta, vaan niin kuin toi preview-kuva. Mä tiedän, missä mä sellaisen tekisin. Ja hajuakaan. No, mä täällä tietää. Mä menen varmaan sinne Velasco City Garageen. Joo. Näin me teemme. Hetkinen, meneekö mä nyt oikeesti? Oikein, siis. Katsotaan Kanadasta nopeasti. No en nyt ihan. Jaa, siellä olisi toi mettä. Mä taas ajaa vähän tougea samalla. Siellä on saakeli asuntoauto. Oho. Meni vähän väärään paikkaan. Vihreät valot. Mennään tästä. Joo, olisi pitänyt käsillä laittaa ykkösvaihde, mutta se pitääpä. No, voi saakeli. Mä haluaisin mennä sinne metsään, ajaa vähän tougea, mutta mä menin käänsin väärästä paikasta. Voi. Mä tietenkin. Toisaalta nyt pääsin suorinta reittiä sinne Velasco City Garagelle. Päästyy vähän aikaa ja bensaa. Kaikki ajaa punaisia, ja sitten minäkin varmaan voi. Eikä tarvitse käyttää mitään saakeli sivuvilkkuja. Ei oikein. Täällä ei oo mitään pelastettua. Samualimassa. No siellä on joku idiootti jättänyt vammaisen punaisen koron. Tosiaan tää ei oo Velasco City Garage. No en mä täällä halunnutkaan ottaa kuvaa, ihan vaan kävin katsomassa mitäs täällä Grove Streetillä on. No ei mitään hyvää koro. Saakin. Jahas. Ai. Voisi olla ehkä vähän sen pehmeämpi, niin kuin just tää on. Kerran tää on venäläinen auto. No toisauto. No eihän tää ole niin Venäjän markkinoille tarkoitettu. Tää on suunniteltu. Tää on parannettu Saksan täydellisiä teitä varten ja niin. Se on näin minkälaisia sitten on noin Plussan markkinoille tarkoitetut Samarat. Varmasti paljon pehmeämpiä. Toisaalta tämä tarjoaa varsinkin erinomaiset ajo-ominaisuudet, jos tässä olisi näitä. Niin tosiaan, hauska fakta. On vain 3 autovalmistajaa, jotka olivat laittaneet vankkelamoottoria omiin sarjavalmisteisiin malleihinsa. Se oli NSU, Mazda ja Lada. Ja ne olivat. Ei niitä VAS 21
078 tai 073, muistaakseni oli sen nimi, ja sitten oli 21083. Sellaisen minä haluaisin koeajaa 21083. Ja sellainen muuten on mahdollisuus kuvata. Se on kanssa 2-ovinen Lada Samara, jossa on vankkelemoottori. Yksikössä, joka minulle tarjottiin. Ja siinä on tosiaan ruiskukone, joka tuottaa päätä huimaavat 140 hevosvoimaa. Joo. Se kyllä liikkuu niinku kusi myötätuuleen. Joo, mä parkkeeraan tämän vähän nätimmin, että saatais kauniit kuvat. No niin. Jotenkin vähän paskasti kumminkin onnistuu. Joo, tää kuvaaminen ehkä ole ihan minun juttu. Noniin. Oisko tämä niinku siedettävä? Enpä nyt nopeasti pääsen parannetaan näitä. Dynaamisia heijastuksia. Ja kuvaa varten Alt-U. Piilotetaan kaikki interface täältä pois. Olisiko tämä hyvä sitten? Windows Print Screen, se oli siinä. Palautetaan asetukset sellaisiksi, minkälaiset ne oli. No siis niin kun, FPS alkaa pikkuhiljaa kuolemaan, kun mä laitan noin ihan täysille. Se niin kun on 40-30 FPS, kun tässä on nämä liikenteen autot. Sammutetaan tämä ihana kaunotarja. Joo, heippa, Lada Samara. Oli mukava tutustua ja ajaa ja ruoskia sua. Kiinni, Ladan ovi. Joo, no minä sitten varmaan pikkuhiljaa menen kotia. Tässä on minun auto. Minun oma käyttis. Ivisu kovetti. Automaattivaihteena muuten. 1,5 litrainen ruiskukone. Ui saakeli, niin mullahan oli toi parkkivaihde päällä. Tietenkin. Ja tässä on kunnolliset jarrut ja on myös ABS ja kaikki. No niin, vihdoinkin. Joo, voitais kyllä koejaa vaikka kovetti tai jotain sellaisia vähän eksoottisempia kovetteja tai vaikkapa Vankkele Samara tai vielä jotain tai vaikka Soliad Wendover. Kysykää vaan, pidättäkää minkä koeajon haluaisitte seuraavaksi tai haluatteko jotain saakeli guidea, miten niinku säätää jotain BMG:ssä ja sellaista. Jos teillä on jotain kysymyksiä, ongelmia, bugeja, minä kyllä ilomielin autan. Kaikki modit, mitä mä oon käyttänyt tässä videossa, ne löytyy mun Telegramista. Ja joo, sieltä ne voi ladata, ne on tarkistettu niinku sieltä voi sitten ladata noi tiedostot tai sitten linkit. Ja modit on tarkistettu sillä tavalla, että onko siellä viruksia vai ei. Saakelin simpanssi. Tapa itsesi. Jos ohitan tämän simpanssin. Sitten on Ford Fiesta. Tässä poltta. Jos mä olisin ajanut Lada Samaralle, niin kyllä mä olisin varmasti sukeutunut aika syvälle tuon Bemarin peppuun. Mutta onneksi mulla oli nyt kovetti tässä ankarassa tilanteessa. Muuten, jos jotain kiinnostaa, että mitkä komiat vanteet mulla tässä on, niin mulla on klassikkerit vanteet. FR, mikä ne oli? Niin
Alkaa FR. F ja R kirjaimilla. Nyt varmaan pysähdyn ja katon, en oikein muista mitkä niiden nimet on, mutta todella kivat vaatteet, ainakin itse tykkään. Mun mielestä nämä pukeet täällä kovettia. Kyllä liikkuu. Kyllä menee. Menee kun kusin myötä tuuletaan kovetti. Japanilaista laatua. Ja no minä varmaan sitten tässä pysähdyn. Katon, että mitkä vanteet tässä on, kun kerran sitten tuli puhuttua. KLK. Fraser. KLK Fraser. Kunnon saksalaista laatua. No siis puhun nyt näistä vanteista. Saksalaisia vanteita on. Niin. Kyllä menee. On 105 hevosvoimaa, mutta kyllä liikkuu. Ja hirveästi painavampi kuin laadaan samaa. Mutta on kalliimpi. Ei saa kirkkuja. Mikä tuo? Tää saakelin sota on noussut tuossa. On joku Nissan Teana vai mikä lienee. Ihan kaamea ripulikasa.